sitä niitä kuitenkin niitä Uudessa Kaupungissa tehty? No voi, tää on hyvin Suomessa tehty. Miten tää moottori kuulostaa näin terveeltä? No tähän on kuulemma, tää ostettiin semmoselta vanhalta papparaiselta ja se, mä sitten kyselin joskus nettiautosta vaan katsoi, että montako horisonttia olisi myytävänä ja tää oli kaikkein halavin niistä ja sitten tämmöistä missä kunnossa se on, se oli pari-kolme vuotta seisonut taivasalla jossain kuuseen alla tämä Tässä auto. esimerkiksi nämä on kaikki 8-16 arkisin vaan. Joo. Elikkä tähän Joo. voi. Niin et miten mikä auton niinku kunto on, niin se sitten rupesi kertoa mulle, että mutta otapa kun mä kerron sulle hyvät puolet, että siinä on ihan uudet renkaat ja niin venttiilivarren kumet on vaihettu, niin mä katson, että ei syö öljyä, ei savuuta, niinhän se sanoo. Ei savuuta yhtään, no ei se kyllä savutakaan. Ja kato, ne kumikko on vaihdettu, niin ne on säätäneet venttiilit, niin siksi tää kuulostaa sen niin terveeltä, kun talpotti nyt ylipäätään voi kuulostaa. Niin normaalistihan tää kuulosti siltä, kun olisi noita niinku nauloja sekoittanut sinkkiämpärissä. Niin, tai tehosekottimen nauloja, niin talpotin käyntiä. Niin lapsenakin mä näille naureskelin, tää on vaan hirveen vehe. Tää on ensinnäkin rumaa ja vielä rumaa ääninen, mutta meillehän tämä sopii kuin naula päähän tämä Mutta siis tää on semmonen hyvin terapeuttinen tapa matkustaa tällä talpotilla, kun tällä ei oo kiire mihinkään. Kun tällä 80 niin lujempaa ei vihti ajaa, että meteli on jo niin sietämätön sen jälkeen, että 80 kun cruisaalle ja sitten tämmöset pikkujutut niinku vaihekeppi on niinku pyörii niinku hullun you know. Niin, arvotaan niin. Oikea pykälä. Niin tommosia pikkujuttuja lukuun ottamatta, niin hieno mennä tämmösen. Ja kyllä taatusti herättää huomiota, mihin ikinä jopa ilman noita tarrojakin niitä voisi olla ihan semmoinen. Joo, ei näitä enää paljon, ei näitä paljon kuule enää maantiellä näy näitä vehkeitä. Ja nytkinhän tähän piti investoida vallaan uusi virranjakaja ja kaikki, että tämä sai taas niinku elvytettyä kesäksi. Tässä kyllä näki, että noi polkimekki on tuolla niinku nopeeseen liikkeeseen. Siihen Tää on vanhalla kato rallimiehellä ollut. Ei takuu varmasti jää meinaa toi jää tassu kiinni, on sen verran sliksiksi kulunut. Joo, se oli vanha, se myyjä oli semmonen vanha toimitsija, rallitoimitsija. Just, niin sillä oli kotona kuule seinä täynnä kaikkia vanhaa rallikrääsää ja valokuvaa, passia ja niin poispäin. Sitten se kysyi multa, että niinku mihin käyttöön se auto tulee, niin en mä voinut paljastaa. Koitiin sillä diplomaattisesti sanoa, että tommonen kesäauto. No, ei sekään että niinku vähän niinku siihen malliin, että me entisöijää sen. Se nyt ei ihan ehkä pitänyt paikkaa. No kesäauto vai? Joo, se kyllä mutta teippauksia lukuun ottamatta tämähän on pidetty ihan säällisessä kunnossa, että mitä nyt on pikkusen pitänyt Volvo ja Toyota osia sotkia tähän ja pösöosia, että saa niinku pidettyä yksinkertaisesti katsastuskunnossa. Ei enää löydy tämmöiseen niinku ihan joka motonetistä tavaraa. Täällä on viimevuotisen provinssin laput ja... Joo. Kyllä tällä oli tarkoitus vielä tää kesä niinku kierrellä festarilta toiselle. Juhannukseksi on vähän niinku pakko, kun mennään Nummijärvelle sinne Nummirokkiin. Niin joo. Se on vähän niinku velvollisuuskin pastoreitteen ajella sinne. Niin. Sinne on pakko. Eihän... Se on siinä. Se ei ole pakko, mutta se on velvollisuus. Niin. Kyllä. Täällähän on tämmönen kahvimylly Pellialla. Täällä on semmonen noin 1300 kuutiota niinku ranskalaista niinku pitelemätöntä voimaa. Se on alun perin ollut sellainen melko tasan 1300 ja väljistyttyä ja siellä on muutama kuutio lisää. Voi olla jopa lisää, mutta niin kyllä täällä kaikki konit mitä tänne on Ranskassa pistetty, niin ne on tallella ja huomatkaa uusi virranjakaja ja tästä me saatiin myös inspiraatio niin tämän kesän keikkapaitoihin. Sen verran on lainaa, että pääsylinterin jarruihin ja ne on pitänyt adoptoida Toyota Corollasta, mutta sopivat kyllä yllättävän hienosti Talbotinkin koriin. Mä luulen, että tämän ikäpolven autossa aika moni osa sopi keskenään, niin ei ollut silloin vielä päässyt. No joo, sanotaan, että kun se tekniikka on suurin piirtein niin sammoilla milleillä, niin se passaa. Ja suurin piirtein. Muuten tässä nyt kori on säilynyt yllättävänkin hyvänä. Jonkun verran konepelissä oli lommoja, kun Seinäjoen provinssirokissa viime kesänä niin joku nuori pari teki rakkautta siinä. Niin pikkusen auto kärsi, että meni se mahdollisuus museorekisteröön. Peräkontti on sitten laitettu jos hätää tulee, täällä nyt on vähän partavaahtojakin, mutta vähän stereotavaraa, että voi nauttia saarnoista ja virret kuuluu niinku riittävällä niinku voimalla. Ja sitten niin täällä on käynnistysvirtaa on vielä lisää, joku vähän 200 amperia, niin jos tulee niinku oikein tiukka paikka, niin tällä voi starttimoottorilla ajella kotia.
sisätiloista sen verran, että täällä on tämmöset kuule Suomen USA-kaupungissa aikana laitettu plyyssiverhoilut. Erittäin aistikas sininen. Ja alkuperäiskunnossa. Alkuperäiskunnossa. Lukunottamatta täällä on pikku tämmönen kauneusvirhe. On eiliseltä omistajalta mennyt kalsarit läpi tuosta. Ja ratissa on vähän niin jälkeen. Hienoa. Ja meni muuten katastuksesta huomautuksitta läpi. Täällä on jossain rekisteriote. Täällä on kato. Osoitteitahan me ei voida näyttää, mutta mun mielestä täällä saattaa olla kuule vielä katastuksen tuomiolauselmakin, niin katos sä. Hyväksytty.